Mitä ajatuksia näyttelyn nimi Minä riitän herättää sinussa? Minä riitän, sehän kuulostaa tosi lohdulliselta ja hyvin ajankohtaiseltakin nimeltä. Tuntuu, että meille tulee niin paljon vaatimuksia, jotka on monet niistä sisäsyntyisiä. Että niin kuin tavallaan itse asetamme itsellemme kaikenlaisia vaatimuksia sen mukaan, mitä näemme ulkopuolellamme, muiden, miten he suoriutuvat ja mitä kaikkea kaunista he laittavat someen ja muualle. Niin se on jotenkin tosi lohdullista ajatella, että entä jos mä en katsoiskaan niin paljon ulkopuolelle, enkä vertaisi itseäni muihin, vaan katsoisin itseäni ja omia tunteita, että ihan vaan sellaisenaan on riittävä. Ihan sama mitä jaksan tänään tai mitä olen tänään, mitä edustan tänään, niin se on ihan riittävää. Ja se jotenkin kuulostaa tosi voimaannuttavalta. Mikä on lempiteoksesi ja miksi? Mun lempiteos on tämä. Itse asiassa mä en edes tiedä, mikä tämän nimi on. Elämän kiertokulku. Ja jotenkin tässä pysäytti mut toi syvyys, joka toi tumman sininen väri saa aikaan. Se tuntuu ihan niin kuin se olisi silmä, tää pilvi tässä. Mutta sitten toisaalta se voisi olla myös kaivo tai sellainen niin kuin, portti toiseen ulottuvuuteen. Et se on jotenkin jännä, miten se saa sellaisen tosi hyvän vaikutelman. Ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin koko ajan mun mieli haluaa nähdä jotain oikeita muotoja ja asioita näissä teoksissa. Mutta tämä jotenkin puhuttelee ja tuntuu, että siitä löytyy koko ajan uusia puolia. Se on ehkä just abstraktin taiteen niin kuin paras puoli, että ne muuntuu oman mielentilan ja sit katsantokulman ja asenteen kautta. Mitä mieltä olet abstraktista, ei esittävästä taiteesta? Abstraktitaide on sellainen asia, joka välillä mä ihastun abstrakteihin taideteoksiin, mutta välillä mä oon sitten silleen, että mitä ihmettä tää on, koska looginen aivopuolisko haluaa antaa niille merkityksiä. Mutta abstraktissa taiteessa siinä on sellainen puoli, että se antaa enemmän tilaa itselle nähdä siinä jotain, mikä koskettaa itseä. Että antaa tilaa sieltä tavallaan heijastua joku oma sisäinen tunnetila tai asia, joka ei välttämättä esittävästä taiteesta samalla tavalla niin helposti nouse. Vaan just se, että mitä näkee missäkin, niin kuin vaikka tässä teoksessa. Että jotenkin tämä pysäytti sen syvyyden kautta, niin ehkä se heijastelee jotain tarvetta myöskin löytää itsestä jotain syviä asioita. Abstraktitaide on hyvin mielenkiintoista ja se ei ole niinku käsitettävissä pelkästään loogisen ajattelun kautta.